päästään, sitten ollaan vauhdikasta. Ei nyt mä luullu, se oli sun alla. Ai. Ai nyt tulee tänne molotoviin. No, pistetään pakan sinne! Pitäisikö josta autolla alakerrasta? Me juokse alakertaa autolla. Joo. Ja no on kummatkin spawnilla, toinen afkis, toinen ei oo afkis. No. Just nyt tuli takas. Ilmesty sieltä. Täällä ollaan. Vittua, savikki. Siellä on enemmän. En tiedä, mä näen vai mitä. Mä näen mitään. Mä katon. Oi! Pitäis ottaa hittiä jo. Otti hittiä jo. Ei. Anni aseet. Ai! Täällä on. Ei oo näin paljonkaan. Mä vaan katoin just sinne seinällä. Missä on? Mitä se on? Yks meni. Toinen on siellä, toinen on siellä. Bah! Tai kun siis täältä tulee. No niin. Mä ostin. Se on tuolla kaukana. Mä sä kuolet sillä. No. Fight! No hihi. Siis toinen puukko. Toinen puukko taitaa olla pihalla. Ai! Sinne meni. Joo. Joo, joo. Miks on toinenkin? Kaikki vaan, ketkä on niinkö saattanut. No niin, nyt ollaan tää. Mä yritän tää puukottaa mua. Negev! Kaks tuli puukattu. Hello! Mä yritin mennä autotalliin sisältä, mutta siellä oli kiinni. Oikeesti näit lehmiä. Joo, mä sanon.
Herra ja vasemmalla seuraa. Niin. Ei, Toni ties. On ihan vasemmassa. Joku oikeassa reunassa niitä se. Kiitos AFK vastustajista. Ollaanko me swapattu niinkö teihin hengää meijäs vai me ollaan sitten hies vaan. Mitä vittua täällä? No. Piti tulla vähän hoitelemaan. No mitä perittu, se vielä tuli sinne? Ai, jollain on täällä.